Tätä kotimaailmaa kutsutaan kesäiseksi metsäksi. Täällä on portteja moniin Avalarin maailmoihin. Valitettavasti Ripto on vallannut linnan ja tarvitsemme apuasi. Aloita etsimällä talismaanit kustakin maailmasta, jossa käyt. Avaa opaskirjasi painamalla valikkoa ja valitse opaskirjasta kohta, josta näet keräämäsi talismaanit. Terve Spyro. Ripto rikkoi tämän sillan, joten sinun pitää liitää sen yli. Hyppää painamalla hyppyä ja lähde liitämään painamalla hyppyä, kun olet ilmassa. Seuraava sudenkorento Sparks on kuntomittarisi Spyro. Mitä kirkkaammin se loistaa, sitä paremmassa kunnossa olet. Valitan Spyro. Opettaisin mieluusti sinua uimaan pinnan alla, mutta vielä mieluummin veisin aarteesi. Hei Spyro, vaikutat melko ketterältä. Tehdäänpä pieni testi. Pääsetkö tälle ensimmäiselle askelmalle? Paina hyppyä ja pidä se painettuna, niin leijut kauemmin. Okei, ei paha. Seuraavassa hypyssä pitää lisäksi liitää. Paina hyppyä kerran ja sitten uudelleen, kun olet hypyn lakipisteessä, niin liidät pisimmän matkan. Hienoa! Kokeillaan sitten leijumista. Liida painamalla hyppyä 2 kertaa. Paina liidon lopussa toimintaa, niin alat leijua. Leijumalla saat lisää korkeutta ja pääset pidemmälle. Oikein hyvä! Ja sitten kaikkein vaikein loikka. Tähän sinun on annettava kaikkesi. Ota vähän vauhtia kävelemällä, hyppää liida ja ala leijua juuri ennen tasanteen reunaa. Ja muista painaa eteenpäin, kun leijut. Olepa melkoinen urheilija. Jos juoksukenkäni eivät olisi hukassa, haastaisin sinut kunnon kisaan. Tästä saat kuulan kokoelmiisi. Minä pidän nyt vähän taukoa. Pitää levätä ennen seuraavaa kilpailua Valtameren vauhtiradalla.
Kotimaailmassamme on rellestänyt jeti, mutta saimme sen ansaan sulkemalla kaikki ovet. Jos juttelet muille veljille, he avaavat portit ja opastavat sinut jetin luo. Saat tämän tason talismaanin, kun pääset turvallisesti uloskäynnin luo. Jos keskityn kunnolla, minun pitäisi pystyä avaamaan tämä ovi sinulle. Ovi on jo auki, joten jätä minut rauhaan. Yritän meditoida. Tarvitsee avainta, jos osaat messuta tällä tavalla. Miten muka voin valaistua, jos häiritset minua koko ajan? Et voi rynnätä noiden jätkien kaltaisia isoja vihollisia päin. Liekkihönkäyksesi pitäisi hoidella isommat viholliset helposti. Kun kukistat vihollisen, siitä vapautuu sieluhippunen. Sieluhipposet aktivoivat kyseisen maailman tehostimen. Jos tehostin ei ole vielä päällä, sinun pitää kukistaa lisää vihollisia. Katso, mitä minä osaan! Miten voit olla varma, että olen edes olemassa? Muista Hunterin neuvoa. Liidät pidemmälle, jos painat hyppyä uudelleen hyppysi korkeimmassa kohdassa. Thank you.
Vaikka olenkin kasvissyöjä, kannatan tuon jetin kärtsäämistä. Se on kyllä aika kova vastus. Eipä taida uskoa, että pärjäisit sille. Luulin jetiä paljon kovemmaksi, mutta se taisikin olla vain kova haukkumaan. Mutta juu, minä vain vartioin pyhää talismaaniamme, jotta jeti ei söisi sitä. Säikytit sen pahan hengen matkoihinsa, mutta nyt se piileks sinussa patsaissa. Jos hönkäiset lieskalle jokaista 10 patsasta, se lähtee varmaan lopullisesti. Jos haluat päästä pahasta hengestä lopullisesti, sinun on kärtsättävä kaikki patsaat. Tervetuloa, Spyro. Olemme huomanneet, että jääkiekko on rauhallinen ja rentouttava laji. Haluaisitko pelata maalivahtiamme vastaan? Saat 2 minuuttia aikaa tehdä 5 maalia punaiseen maaliin.
Hienoa. Tästä saat. Haluatko pelata yksi yhtä vastaan? Ensimmäisenä 5 maalia tehnyt voittaa. Sinä lauot punaiseen maaliin. Alahan mennä. Tästä saat. Jos tuijotat sitä tarpeeksi pitkään, et ehkä näe mitään. Voit jatkaa harjoittelua, mutta jäältä pitää poistua 6 mennessä. Hienoa, Spyro. Karkotit pahan hengen. Ota tämä. Lainasin sen temppelistä. Ei sitä siellä tarvita. Hyvä, että siitä pahasta hengestä päästiin. Se sai selkäpiini karmimaan. Tervehdys, Spyro. Haluaisitko oppia uimaan veden alla? Voisin opettaa sinua pienestä maksusta. Ei sinun tarvitse vielä opetella uimaan, mutta ilman uimataitoa et pötki pitkälle avalaarissa. Tervehdys. Hienoa. Kun hyppäät veteen, voit liikkua pinnalla. Voit sukeltaa pinnan alle painamalla rynnäkköä. Pinnan alla voit meloa hypyllä ja rynnätä rynnäköllä. Muista, voit sukeltaa painamalla rynnäkköä.
Pinnan alla voit meloa hypyllä ja rynnätä rynnäköllä. Meistämämme jumalpatsaat heräsivät henkiin. Ne lukitsivat meidät ulos temppeleistämme ja veivät ruokamme. Työntekijät voivat rikkoa lukot, jos pääsevät ovien luo. Minut lukittiin tänne työkalujen kanssa. Jättimäiset jumalpatsaat päästävät työntekijät sisään vain, jos ratkaisemme niiden kolme pulmaa. Ensiksi kaikki nämä palikat pitää muuttaa keltaisiksi. Jos ei meinaa onnistua, tule juttelemaan kanssani. Muuta palikat keltaisiksi hyppimällä niiden päällä. Aloitetaan alusta. Wow, teit sen! Ei kun tiesin, että pystyt siihen. Seuraava haaste odottaa lammen luona. Sinne siis. Tämä jumalpatsas sanoo olevansa nälkäinen. Se haluaa vähintään 10 kalaa. Sillä on herkkä vatsa, joten valikoi kalat huolella.
No niin, Spyro, enää yksi pulma jäljellä. Viimeinen haaste odottaa värikkäiden kivien luona. Tavataan siellä. Metallikilvet suojaavat vihollisia lieskaltasi. Pidä rynnäkkö painettuna, niin voit jyrätä heidät ryntäämällä päin. Kääntää kuvakulmaa vasemmalle ja oikealle. Voit ratkaista tehtävän hyppimällä kivien päällä oikeassa järjestyksessä. Tiedän vain ensimmäisen kiven. Sinun pitää selvittää loput. Hienoa, Spyro. Olet aika fiksu lohikäärmeeksi. Minulla ei ole muuta annettavaa kuin tämä työkalupakissa ollut kiiltävä esine. Thank you.
olet aika kova tyyppi, Spyro. Jos joskus haluat työpaikan, saat sen täältä meiltä. Mutta ota nyt tämä talismaani. Onpa mahtavaa nähdä sinut, Spyro. Nyt kun superrynnäkkötehostin on päällä, voit rynnätä jalustojen läpi ja lähettää tanssivat hulatytöt avukseni. Lähetä ne laiskat hulatytöt tänne tanssimaan. Sadetanssihan räjäytti tuon jumalpatsaan kuin papatin. Nyt voin tavoitella haaveilemaani tanssiuraa. Ota tämä kuula. Sen avulla voit päästä pitkälle. Thank you.
Oh!